oli nainen ja mies. Nykyään on nainen ja persereikä. Se suurimmaksi osaksi johtuu Petrin lapsuudesta ja Minna on sanonut siellä monta kertaa, että hakisi apua, mutta kun eihän se hae. Moi! Moi! Sä näytät ihanalta tänään. Kiitti, niin säkin. Pois luotani näiden, mä tapan kanavia. Mun mies ei anna mulle yksityiskohtia. Mun mies on munkku. Ne sampaa keittiöön, niin tomatoinen kusaa ja kylmää ja kärkiä. Hieno. Jätä se. Niinpä mä otin pikaisen suihkun ja levitin pyyhkeen sohvalle kuivumaan. Niin pitkälle ajattelin. Miehet ei eksy. Mutta mikä on ihan murhaa. Se, kun mies ja nainen on yhdessä väsyneitä. Tosi hyvältä. Ja mies ajattelee, että joo, se tuntuu noin metrin pielessä. Minä söin noita chipsejä. Joo, ja mä kattelin, kun sä söit niitä. Siinä mielessä nainen on hirvikärpä. Sillä on yhtään luonnollista vihollista.